No niin. Taas jatketaan. Mikki on ihan hyvin varmasti. No, ei siellä mitään väliä. En mä edes tarvinnut vetää spessua Elisille jätkään. Se oli kyllä aika... Silloin oli kyllä... Mä en kyllä tajua, miten se pystyi ettei se edes telettänyt. Sillä ei ollut varmaan edes tele mukana. No voi vittu, tässä on tää homo, jotka... Voi vittu. Ja voi saatana oikeesti, vittu, mä en pääse... Vittu, mitä tekee? Tollaista homoja kanssa, kun aina riahuu. Oi vittu, ai. Oi vittu, älä nyt jaksa, älä jaksa. Älä. No niin, ei tolla taas tää maan pinnalla. Eikä, mitä vittua? Joo, haista sinä. Ui vittu, nyt tein vittu, älä vittu vedä. Vittu spessuun. Mitä? Ei, mitä helvettiä. Tuo oli vittu randomi. Nyt lähdetään menee nopeena. Vittu nopeasti pakoon. Joo, jatketaan tätä videoa. Missä kai se mun kaveri on? Mis meet? Kyllä. Joo. Mitä helvettiä, täällä on joku tällainen. Täällä on, sillä on vittu aurinkolasit päässä. Ei helvetti. No siinä se mennöö se mun kaveri. Ihan hyvä kaveri, kaveri. Se on mun kaverin. Ja kaverin, hyvän kaverin. Mitä toi oikee sai? Se varmaan sai jotain hyvää. Risk this. Is that an oak? It's 200, fucking moron. Noniin, GL, motherfucker. Noniin, ollaan videossa. Noniin, hei. Mitä helvettiä, missä on 5 week left? Ai vittu, mikä tappoi saakeli, toi oli hullu. Vitu hullu. Vitun PR, mene vittu siitä nytte. Mene muualle. Haista vittu. Bolassi, äkkiä ota bolassi. Oi vittu. You think for it, the leaves okay. You think we have seen, save your day. And we have seen the Lord John. Money my mole. Ai. Ja tauko. Jatketaas. No niin. Mä en tajua kyllä näitä ihmisiä, jotka on vittu Vildus nykyään, niin kysyy riskiä. Saakeli oikeesti. Silloin kun oli PvP-ajat, niin silloin kysyttiin riskiä. Ei nyt enää vittu kysytä riskiä, kun sä vittu. Saat aina dropin. Mut sit jos ei tota ollut riskiä, niin sitten sä et saa droppia. Ehkä se oli vähän salasta kusetusta. Joo. Missähän kaikki kusetukset on? Voisi vähän ottaa chillisti vähän aikaa. Tää on joku rusheri, Se ei oo kyllä, onneksi on samassa klaanissa mun kanssa. Se varmaan pitää rauhaa mun kanssa. Pitää miettiä. Mitä helvetiä, onks täällä joku mun kaveri? Ei täällä mun kaveri, Missä mun kaverit on? Missä mun kaikki kaverit on? Missä minun kaverit on? Minun kavereita en löydä. En löydä minun kavereitani. GL. Haluatko matsaa ottaa hyvää XP, hyvää matsia, hä? Otatko matsia? Etkö ota matsia? No, vittu, vastaa jotain. Ofk. Ota matsia. Otatko? No, vastaatko jotain? Pystyt sanoa ihan mitä vaan. Hei, come on. Ei sen ovaidet voi olla. You gotta get you.
Voi vittu oikeesti. Saakeli vittu. Voi saakeli oikeesti. Vittu mä vihaan tollasii vittu just. Siihen sitten saatana vittu. Ei mulle vittuilla ainakaan tolleen vittu. Mulle ei vittuilla tolleen. Mulle, mä raivostun kun mulle vittuillaan. Sitten mä vedän sellaiset spessut, että huhhuh. Sen jälkeen ei oo vittu kukaan sen jälkeen sen edessä. Joo. Tauko tähän väliin.